Hii! Mulla on kauhean, kun mun naama on ihan kamalan näköinen. Mä en nyt kyllä voi lähteä ruokauppaan, kun mulla tossa Finnia tossakin ja itkettää. Mutta ehkä menen piristyn, jos minä saan siemalla pari siideriä. Niin sitten kyllä elämä alkaa taas piristyä. Bäu, bäu, bäu. Bää. No ja hirveä kaksoisleuka. Äiti. Tulko uudestaan masentaa? Bää. Mutta ehkä jos saan sauhutella paris tupakkaa, niin ehkä ne sitten tulen paremmalle tuulelle. Jee, joku kommentoi hänelle ahkerasti mesessä. Bää. Jee. Bää. Bää. No hei, ja tervetuloa kaikille. Mä oon nyt ehkä vähän tylsää seuraa tänään, kun mulla on se pikkasen vittuuntunut olo. Mä oon nyt edelleen työtön ja mua vähän aina masentaa pikkasen aina tää työttömyys, kun okei, se on mulla tässä nyt siis ihan niinku siis taas niinku muutama paikka haussa, mutta ei nyt ainakaan toistaiseksi vielä terveellä. Ja siis just tää niinku tää elämän epävarmuus ja tämmönen on vähän tylsää. Ja kun niin ei äitinkin kanssa on aina välillä vähän vaikeeta. Sitä häiritsemistä. Oikeastaan on meillä oikeastaan niin nyt mennyt ihan kohtalaisen hyvin niin jonkun aikaa, mutta kun se on välillä niin... Me ollaan siis välillä niin eri maailmassa, kun se on niin siis eri... Tuntuu välillä olevan ihan eri planeetalta kuin me. Ja menisin nyt sitä häiriköimästä anteeksi assistenttina tuossa vähän riehuu taustalta, älkää antako sen häiritä. Niin, no mä voisin kertoa siitä psykoterapiakoulutuksesta, mihin mä oon hakenut. Se on ihan hillittömän kiva koulutus. Vitsi, mä pääsin sinne, mun ihan kiva. Hei! Hilipotirallo, hilipilipi, pilipilipimpelipompelipimpeli, Piippuan vuorilla oli talo, hiila hoi. Piippuan vuorilla oli talo, hiila hoi. Hei! Nyt jorataan! Pidetään bileet, tanssitaan! Nyt kunnon meininkiä! Jipii! No niin, eiköhän tämä ollut kaikki tässä. Kiitos seurasta, arvon naiset ja herrat, hyvää illan jatkoa.